Ja tässä on yksi maailman parhaimmista paikoista minulle. Varjonikin näkyy siinä hienosti. Niin. Nämä jäljet, mitä tässä on, niin nämä on ihan kuin mä oon soittanut tällä kitaralla. Sellaiset 46 vuotta. Muutamia testikaareja. Kaaria. Muutamia testileveyksiä. Sitten muutamia muita testejä. Tässä on nyt tulossa uutta kaarta ja uutta leveyttä ja korkeutta ja tässä on aikaisempia. Tässä on ollut muuten hyvä, mutta se halkis. Taisi olla muuten hyvä, mutta se ei oikein kestänyt sitä rääkkiä, mihin sen altistin. Taisi olla muuten hyvä, mutta tässä oli anteeksi muuten mun kynnet on kaimen näköiset, mä tein hommia. Tää oli muistaakseni ensimmäinen versio. Ja sit mä toki katon Netflixiä tai jotain höpö juttu, mitä ei tarvi niinkään intensiivisesti katolla. Ja juon teetä. Likioittain teetä. Eikö siinä muuta? Mä nyt vitti itteni näyttää, kun mä olin paskaisessa kunnossa. No niin, palaillaan. Ai niin joo, jos tämmöseen tekee sen patentin, niin se maksaa semmoisen 8 000. Mä teen tätä siksi, kun mulla ei ole rahaa. Et sille. No niin, moi.